Moi, elikkäs tänään pelattaisiin jotain tai semmoisia kamea. Ja pelata semmoisessa mapissa kuin Clash of Clans. Ja tässä olen nyt aika huono, mutta ei se haittaa. En tykkää sinistä puolella, mutta ei se haittaa. Nyt mä käyn viemässä noiden punaisten lippu. Täältä näin, nyps. Ei, älkää nyt haastuko. Tää on kuule nyt näytön paikka. Eikö, minne se pitää pistää? Tosi kiva spam-killaji tappamassa. Sitten. Diet. Kuolit. Niin, nyt kuole. Mä tapoin senkin. Ei kun se on mun puolella. Täällä oli äsken mun kaverit pelaamassa. Ei oo enää. Mä olisin ollut tappaa, niin mä tapoin 20 kertaa. Siis nää lasersilmät on ihan nope. Overpower. No niin, toi on yks inhottava toi Starboard. Tämä. Mulla on kans creepy häiri. Se on niin inhottava tyyppi. Siinä on jollain. Vissiin vähän pukaa tai sitten se jättää sen siihen. Mennääs hakemaan lippu, jos niillä olisi. Ei ketään muu ole, mutta nyt mä haluan. Ei, sillä on lasersilmät. Se on niin inhottavaa. Jos on lasersilmät. No ja nyt taas toi jätkä tuossa. Mä en ymmärrä. No niin, ei, tuon mä tapoin, se on joku, mä en tiedä sen nimeä. Mä otan sä, etikö joku yrittää. Eikö mä vedä glitchit? No just sieltä joku tuli. Tää on hyvä glitchi. Tää vaino. Eikö ei ollutkaan. Kyllä kai, pitää hypätä. No niin, nyt jos se jätkä ei tulisi sieltä. Se kannattaa nimittäin tälleen tehdä, että menee täältä alhaalta. Sitten tästä näin. Sitten täältä. Redin puolelta. Mennä tänne. Oi, ne kannattaa uskoa. Sitten mennä tästä näin. Ihan niin kuin ketään ei olisi huomannut. Ei tää on kaikki meidän. Mä jään ainakin tähän. No yrittäis kumpi se aika, niin mä otan sen. Et radetta. Whatever. Kola. No niin, hyvä. Dai. Mä tapoin sen ja sitten tappoi mut. Hei, tuossa toi tyyppi. Toi inhottavin tyyppi ikinä. Mä olen niin onnikas, kun mä tapoin sen. Ehkä. Hyvä. Mä en saa pestä tässä. No niin, kuole. Kuolkaa punaiset. Te olette veren väri. Elikkä pahuudet. Mulla on tämmösiä kato hyviksiä. No niin, nyt mennään tästä näin parkkourtaan. Hienosti parkkourtaan. No niin, nyt olisiko siellä ollut? Ei vitsi, kun ei ihan näin. Tälleen varmaan näkis. No niin, sä et ota sitä, se on niin hyvä. Sieltä yritti just joku. No niin, joku just sai. Siis tappoksen mut perhana. Mitä kustas. Mä pelasin äsken koko ajan punaisilla. Mä menin ihan sekaisin nyt kumpaa päähän mä en yritä. Pelasin sitä samaa mappia. Älä tuu tän. Sitten muuta miettuu sitä lippuja. Toi on ihan OP, etkä ketään toi. Se näytti kyllä tytöltä, ettei sen puolella. Ainakin kroutopäässä. Toi jätkä tossa. Mä uskon, että se on kyllä tyttö. No niin. Nyt mennään tästä näin. Ups. Fuck. Nyt mä haluan voittaa. No niin, se olikin pitkä. Hetkonen, mä teen tälleen glitchistä.
Menen tänne ylös. Ja mä katselen. Ja se joku tulee, mä hyppään heti. Tuonne alas. Mä tarkoitan. Tulis nyt joku. Niin tässä mä vaan menen täältä näin. Ei mä en halua. Noin. Ja sit mennään tästä, me tiputaan suoraan niitten peisille ja sit käydään hakemassa toi lippu tuolta. Ei mä en halua kuolla. Noniin. Se ei onnistunutkaan se hieno tyyli. Nyt kuinka toi yksi tyyppi on pelannut tää? Silloin kun mä tulin ja mä oon pelannut tätä varmaan pätkittäin ja se on koko ajan täällä. Ja mä välillä olen käynyt se toisessa puolella. Toisessa maassa. Koska me jauma. Tunne tapani, jos se tulee tästä näin ohitsee. No ei se tuu. Ei kun toi. Se on laserilla kiva tappaa. Facepalm. No niin. Kuole. Älä jää odottelemaan tämän tapasta. Etkä sääkää. Toi on toi nuupi, ketä pelannut kuinka kauan. Mut sit kun mä tulen, ei mitään. No niin, älä kuole. No niin, eikö siis, älä kuole. No niin. Tei lippumme kauas. Hienoa hei. Mä haluan tappaa. Die. Noin. Facepalm. Lol. Mä haluaisin löytää tää Owner. Tää on aika hieno maustettavaksi. Paitsi tää on aika pirun. Ehkä kallis. Vois ostaa kamepäki. Ostais Keme, ostais kamepäki. Aika kätevä olis. Ei sen tarvitsisi ostaa 14 € Kemeen joululahjaksi. Joo, ostakaamme. Tulkaa sit kaikki katsojat pelaamaan. Herra Jumala, jos ette tule, niin te olette kirottuja ihmisiä. Ei kun siis, sorry, että. Ei, kuolkaa kaikki, kuolkaa. Mikä puolustus? On kaikki täällä. Ja sit kun mä tulen, ei mitään. Tapaaks mä äsken vaan omia? En mä. Älkää mua hakata. Niin sä kuolet, sä et edes yritä tulla, noin hyvä, kuolet. Säkin, no joo, mä käyn hakea lipun. I'm sorry. Mitä? Ai. What? Hei, ihme spawn-killaajia, mä inhoan noita tyyppejä. Se yhtä hommaa, kun mä tuun. Hei, toi on ollut aina tuolla. Toi oli ihan oikein hänellä. Eli pitäisikö munkin mennä tommoseksi spawn-killaajaksi ton toisella puolella? Spawn-kill. Hän kuoli. Koko loppujakso mä olen vaan spawn-kill. Eli ehkä minuutti. Ei mä kuolin. Niin, ei tästä ei pysty. Tää on ihan epäreilu. Ihan epistää. Toiva kirjoittaa Ei, mä luulen, että mä selviin hengissä. Nyt mä kokeilen tuut juttu. Inhottavaa spawnkill. No niin, nyt mä haluan mennä. Ja se tyyppi tuli sieltä pois ja se on toinen. VTF. Mennään yläkautta. Noin, tästä hienosti. Niin, ja sit otetaan kerran tuo lippu. Niin, nopea. Nyt vielä kerran saatais. Eiku, minne se piti pistää? Tunne. No niin, tähän on hyvä lopettaa. Saatiin just lippu tonne noin. Eli tilatkaa ja tykätkää kanavasta. Ja se olis moikka!